Oikein lämpimästi tervetuloa myöskin minun puolestani viettämään aikaa ja hetkiä Hopea TV:n parissa. Täällä tosiaan, niin kuin Jukkakin kertoi, niin päästään ajankohtaisten ja eläkeläisten elämää koskeviin asioihin ja ajankohtaisiin teemoihin. Ja tänäänkin meillä on oikein loistava kattaus erinäisiä aiheita. Päästään puhumaan ja kuulemaan arvoista, asenteista, eläkeläisten työelämästä, pankkiasioista, ravitsemusasioista ja onpa luvassa toki myöskin viihdettä. Ja oikein ihana, kun olette täällä paikan päällä. Jukkakin tätä toivoi, että täällä olisi oikein paljon ihania eläkeläisiä ja tähän hetkeen osallistuvia. Ja oikein lämpimästi tervetuloa myöskin sitten sinne kameroiden taakse. Hopea TV toivottaa teille kaikille oikein hyvää uutta vuotta. Ihan ensimmäisenä halutaan jutella ja kuulla elämän arvoista ja asenteista. Ja tästä tulee meille kertomaan veli-Matti Freeman. Ja kerrottakoon, että veli-Matti on lahtelainen muusikko. Ja maaliskuun ensimmäinen päivä hän viettää 50-vuotisia muusikkosynttäreitä, jotka näilläkin saatesanoilla. Tervetuloa, veli-Matti Freeman. Kiitoksia. Miten kuulostaa niin vanhalta 50 vuotta? No eihän se nyt vielä ole vanhakaan. Ja sitten kun kyseessä on vielä muusikon taival, niin tietysti siitä voisi ajatella, että se saattaa kestää ehkä, tai olla ehkä vieläkin rankempikin elämä. Niin. Mutta oikein hyvältä sinä kyllä näytät. Oi, viisikymppiseksi. Kuulitteko pojat? Nimenomaan pojat. Kaikki pojat täällä paikalla. Mutta nyt veli-Matti, sinulle annetaan puheenvuoro. Oi. Arvoista ja asenteista, minkälaisilla asenteilla ja lähinnä oman elämän asenteilla kannattaa suhtautua elämään tänäkin päivänä. Ole hyvä. Kiitos. Kiitoksia, Heidi. Joo, syy miksi mä saan seistä tässä on se, että Lahdessa on sellainen yritys kuin Positiivarit, ehkä joku on kuullut. Mä oon ollut 40 vuotta alusta lähtien mukana siinä, ollut perustamassa sitä, olin 6 vuotta ihan koko päivä sitten töissä siellä ja puhuttiin asenteista ja muista. Positiivareiden pari päivää sitten aamun ajatuksessa oli aika tähän tilanteeseen sopiva juttu, eli normaalisti kysytään, että kuinka vanha olet? Kun pitäisi kysyä, että kuinka olet vanha? Eli mehän kuulutaan semmoiseen porukkaan, mä oon 66-vuotias, että mä niin kuin olen ihan samaa ikäryhmää kuin tekin, näitä muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta, niin tilanne menee sillä tavalla, että meillä on vähän semmoista asennetta markkinoitu aina, että kaikki on nyt sitten ohi. That's it. Siinä oli kaikki. Mutta kaikkea muuta, nimittäin juttuhan menee niin, että jos me mietitään, kenellä ihmisellä on paremmat mahdollisuudet esimerkiksi päättää omista asioistaan kuin meillä. Ei kenelläkään. Me kun herätään maanantai-aamuna, meidän ei tarvitse hyökätä oravan pyörään mukaan ja lähteä juokseen rahan tai jonkun muun juttujen perässä, vaan me voidaan vähän venytellä, jos tuntuu siltä, että otetaan puoli tuntia, tunti lisää vähän unta. Ja sitten ruvetaan miettimään, että mitähän kivaa tänä päivänä tehtäisiin tai tällä viikolla. Ja sitten kun mennään siihen, että mitä me halutaan, mitä me tehdään, niin sitten on kyse pelkästä valinnoista. Yksi sellainen vähän raadollinen juttu meillä ihmisillä on, että jos ajatellaan ihmistä, kaksi ihmistä kävelee katua pitkin, vierekkäin. Se sama maisema on heillä siinä edessä. Niin kumpikin ihminen näkee erilaisia asioita. Toinen näkee tuskaa ja roskaa ja kaiken näköistä harmia. Toinen näkee, no kyllä sieltä vähän valokin pilahtaa, näkee mahdollisuuksia, saa hyviä ideoita. Et siinä se on niin kuin se juttu, eli tällaisia me ihmiset vaan ollaan. Mutta siinä on hienoa on se juttu, että minä itse pystyn päättämään, eikä kukaan muu pysty päättämään mun puolesta, vaan kerrankin mä itse oikeasti. Et kumpaan porukkaan mä kuulun. Eli mulla on se, ja meillä kaikilla on se valta päättää, kumpaan porukkaan me kuulutaan. Siihen, joka kaivaa kaiken tuskan ja roskan esiin, vai siihen, joka huomioi ne hyvät puolet. Ja juttuhan menee niin, että ei meidän kauheasti tarvitse miettiä, kun me ajatellaan, että kummalla asenteella tehdään parempia tuloksia. Kyllä se vaan näin menee. No, me suomalaiset ollaan sellaisia varsinkin, että kun jotain harmia sattuu, niin
joku menee oikein pahasti katolle, niin aina etsitään, no syy oli tuolla, tuolla, tuolla tai tuolla. Eikä huomata, että kolme sormea näyttää tänne päin. Eli vähän tämmöisiä me ollaan, että me haetaan vaikka kiven alta se syy, että ei se ainakaan minussa itsessä se vika ollut. Mutta kyllä juttu menee näin, että ei me pystytä tuota ulkopuolista maailmaa muuttamaan, mutta itseämme me pystytään muuttamaan. Ja se on niinku se kova juttu. Että mulle tuli joskus 30 vuotta sitten semmoinen aha-elämys, että mä hiffasin, missä oikeasti mennään. Että ei mun kannata niin kauheasti miettiä, miten mun naapurilla menee ja tota, kadehtia tai jotain muuta. Mä otan vaan omat hommani ja hoidan ne mahdollisimman hyvin, niin tulokset on sen mukaisia. Että tota, näin se menee. Tämmöistä on niinku se asennepuolen asia. Ja tosiaan meillä aikuisilla ihmisillä, meillä on nyt aikaa istua ja miettiä. Meillä on yksi iso tehtävä jokaisella. Mä annan teille nyt jokaiselle oikein ison tehtävän. Se on seuraavanlainen. Ottakaa A4:n paperi ja kynä. Ja kirjatkaa ylös, mitä te oikeasti haluatte elämältä tulevaisuudelta. Mä voin etukäteen kertoa, että se kestää tosi kauan se juttu. Siis se paperi pysyy tyhjänä pitkän aikaa. Koska meidän ongelma on se, että me ei oikein tiedetä, mitä me halutaan. Sen jälkeen, kun me tiedetään, mitä me halutaan, ei tarvitse mitään muuta kuin alkaa tekemään hommia sen eteen. Huomenna aamussa lähtee. Jos mä vaikka päätän sen tyyppisen asian, että nyt mä sen vanhan omakotitalon pistän tuosta myyntiin ja muutan ensi vuonna Kanarialle. Jos mä semmoisen päätöksen teen ja huomaan, että mä oikeasti haluan sitä, niin ei ole ihan piece of cake hoitaa semmoinen homma. Aamulla asunnon myyjä juttu sille ja ruvetaan katsoa, että paikallahan tästä saisi myydessä ja niin edespäin. Kaikki on pelkkää toimintaa, homma toimii. Mutta niin kauan kuin me ei osata sitä päätöstä tehdä, mitä me halutaan, niin kauan ei mitään tapahdu. Me ollaan vaan siinä pysähtyneisyyden tilassa ja käydään vaan kaupassa ja mennään päivä kerrallaan, joka mitään ei tapahdu. Ja tuulilanka palaa koko ajan, päivät vähenee. Mutta todellakin, että se on se iso homma, niin tehkää se, kirjoittakaa ylös. Nimittäin se ei riitä, että ajattelet, että mä haluan tätä tai tota, vaan se pitää kirjata ylös. Silloin siitä tulee vasta tavoite. Silloin kun on tavoite tiedossa, niin on helppo lähteä palastelemaan, että millä siltä mennään eteenpäin. Niin tämän tyyppinen juttu. Ei se sen kummosempaa. Tämmöistä asennemaailmaa, niin mä peräänkuulutan sitä. Ja mulla on ollut elämäni varrella niin kuin musiikin kautta ja muutenkin, mä oon päässyt tapaamaan kymmeniä ihmisiä, jotka oikeasti on onnistunut. Enkä mä nyt tarkoittaa onnistumisella sitä, että saanut paljon rahaa, vaan onnistumisella sitä, että saanut tehdä niitä asioita, mistä oikeasti tykkää. Meillä oli just äsken tässä kävelevä esimerkki siitä Heidi Pakarinen. Hän tekee just sitä, mitä hän elämässään kaikkein eniten rakastaa. Ajatelkaa, mikä etuoikeus. Mutta voin kertoa, että ei ole helppoa. Mutta kun tarpeeksi haluaa, niin pystyy tekemään vaikeitakin asioita. Näin se juuri menee. Kiitoksia, veli Matti. Kyllä vain, miten se meni Juha Vainion laulussakin, sen näkee naamasta, kun elämä hymyilee. Eikö se niin mene? Nimenomaan omia valintoja ja omia arvoja, mitä haluaa elämään, niin kyllä ne vaan johdattaa ja kantaa aina eteenpäin. Hopea TV:ssä kuullaan seuraavaksi tarinaa ja ajatuksia Jouko Mäkitalolta. Hän on lähtenyt eläkkeeltä töihin ja tulee kertomaan nyt sitten, minkälaista on eläkeläisen työelämä. Tervetuloa. Aplodeja tietenkin. Aplodeitkin on aina paikallaan, kun tullaan tänne toisten eteen juttusille. Saattaa se vähän vaikka jännittää jo kokenuttakin herraa. Jouko, mikä on saanut sinut lähtemään eläkeikäisenä työelämään? Haluaisin vielä niin paljon annettavaa vielä tähän työelämään ja virkeyttä noihin viikkoihin. Ja oli paljonkin asioita mielessä, mutta meni nyt kaikki pois hukkuun. No, koitetaanpa kaivella niitä tässä ajan kanssa esiin. Jos teille tulee kysymyksiä, niin voitte kysyä ehdottomasti Joukolta henkilökohtaisesti, että jos kiinnostaa tämmöinen eläkeläisen työelämä. Minkälaista työtä sinä, Jouko, teet? No, tällä hetkellä mä olen 55 plus Oyn firman kautta
lumitöitä, tankkauksia. Tankataan tuolla Viippukujalla maaseututyömaalla koneita ja sitten kaikkia tämmöisiä kiinteistöhuoltotöitä. Ja noin 2-3 kertaa viikossa käyn sellaisella. Sitten vapaaehtoistyötä teen kanssa tuossa Päijät-Hämeen mielenterveystyön tuo Miete ry:ssä. Ja sitten olen tuossa maanpuolustuskoulutusyhdistyksen toiminnassa mukana MPK:ssa 4-5 harjoitusta vuodessa tuossa Hälvälässä, Hololassa ja panssariprikaatissa Parolan nummalla sellaista toimintaa. Pitele sinä nyt vaikka mikrofonia puolesta. Kuulostaa siltä, että sinä olet siis täystyöllistetty, kun nyt näitä, mitä nyt luettelit, mitä kaikkea sinä teet, niin kyllähän niitä töitä varmasti piisaa. Onko tullut hetkiä, kun olet joutunut sanomaan, että ei, että tässä kohtaa ei ennätä tai ei vaikka ole jaksamista tai aikaa? Olen aika huono sanomaan ei, mutta tuli tuossa mieleen yksi lehden haastattelija kysyi kerran, että onko mies kuullut koskaan joutenolosta. Niin kerroin hänelle, että osaan olla myös joutenut, mutta jos teen sitä muutaman päivän, niin sitten kyllä rasittuu. Niin, että ennemminkin siis joutenolo rasittaa. Mikä siinä joutenolossa on semmoinen, mikä käy, niin kun, tietysti jos on aktiivinen ja tekevä luonne ja ihminen, persona, niin silloinhan tietenkin haluaa tehdä asioita ja olla mukana auttamassa varsinkin. Se on jotenkin se toimettomuus siinä joutenolossa, että mä en osaa sillä ihan olla vaan mitään tekemättä. Että jotain pientä täytyy aina tehdä ja tuossa nyt on ainakin hommaa aika paljonkin, että ei ole sellaista. Kotona kuitenkin tykkään olla kanssa, että ei siitä ole ongelmaa. Että vaimon kanssa tullaan toimeen ihan hyvin. No se on hyvä kuulla, että ei sen takia pidä haalia niitä töitä niin paljon, ettei jouda kotona olemaan, varsinkaan vaimon kanssa. Sehän on hyvin arvokasta aikaa myöskin. Kyllä joo, 30 vuotta ylitte oltu, niin tuntee jo toisensa, että mitä toinen ajattelee. Onko sinulla jotakin kannustesanoja muille eläkeläisille, minkä takia hakeutua vaikka töihin? Tietysti sieltä saa varmaan myöskin kivaa sosiaalista toimintaa ja kanssakäymistä. Ja tietenkin, jos on semmoinen auttava sydän, niin silloinhan myöskin se työnteko on se väylä myöskin toteuttaa sitä puolta. Mutta kannustesanoja, jos joku miettii, että josko lähtisi eläkeikäisenä töihin. Se antaa aika paljon viikkoihin erilaista sisältöä ja sitten pysyy mieli virkeänä ja myöskin sitten saa vielä ekstraa eläkkeen päälle. Että kyllä mä suosittelen tätä 55 plus Oyn toimintaa kaikille, ketä vaan haluaa, että siinä ihan kivaa toimintaa ja sitten saa valita ne työt, ei ole pakko lähteä, jos ei kerkii, että ne pystyy aikatauluttaan ihan sopivasti, että ne kerkii aina 2-3 kertaa viikossa ihan hyvin, että olen semmoinen iltaihminen paremmin, että vaimo on aamuihminen, mä olen iltaihminen, niin tullaan hyvin toimeen sen puolesta. Niin ja tasapaino säilyy hirmu hyvin, kun toinen on aamu ja toinen iltavirkku. Joo. 55 plus Oy. Täällä on Esa Parikkakin tuolla paikalla, toimitusjohtaja sitten. Itse asiassa mua kiinnostaisi kyllä vähän jututtaa myöskin Parikan Esaa. Jos Esa voi tulla tänne, niin kysellään vähän myöskin tästä yritystoiminnasta. Joo, kiitos haastattelusta. Kiitoksia. No niin, tervehdys Esa. Tämä tuli ihan extempore tämä haastattelu tässä, mutta tuossa kun oven suussa juteltiin, niin kieltämättä heräsi tämä mielenkiinto. Ja tietenkin nyt, kun Jouko oli täällä kertomassa omasta työelämästä, niin haluatko sä avata teidän yrityksen toimintaa? No joo, kiitos. Yritys on toiminut parisen vuotta Lahdessa ja oikeastaan historia on vähän samanlainen kuin Jouko kertoi tuossa, että tuli tuossa yritysmaailmassa koluttua hyvin pitkään ja sen jälkeen tuli tämmöinen toimettomuus, että jotain olisi kiva vielä tehdä, kun sitä kokemusta ja rutiinia on kertynyt ajan myötä. Ja sitten ajattelin, mitä olisi vielä tarjolla. No, puhelinmyyjä, ei kiitos, ei käy. Ja löysin sitten tämmöisen ilmoituksen tuolta internetin ihmeellisestä maailmasta, että haetaan edustusta Suomeen. Ruotsin mallin mukaisesti, että siellä on tämmöinen toiminta, joka on työllistänyt jo kymmenisen vuotta 15 000 työntekijää. Ja Suomessa on nyt edustus, täällä on noin 10 paikkakunnalla tämmöinen 5-5 toiminta. Ja
siinä mielessä läksin mukaan innolla ja hyvin äkkiä syntyi sitten esitteet ynnä muut yhteystiedot ja se oli onni meillä, että ei ollut työtä niin paljon sai ahertaa tässä esitteiden ja yhteydenotto parissa toista vuotta, mutta nyt on lähtenyt toiminta todella käyntiin mukavasti ja työntekijöitä, aktiivisia semmoisia on tullut alalta kuin alalta ja siinä mielessä nyt asiakkaita halutaan ja niitä on myös ilmaantunut ja myös yritysmaailma on kiinnostunut tästä näin, että tällä tavalla tämä käynnistyy ja virkeät, aktiiviset eläkeläiset, niissä on se kokemus ja osaaminen ja mä oon ainakin hyvin tyytyväinen sitten toimintaa, mitä on tehty. Tarjoatteko te työtä ihan kaiken alan tekijöille? Kyllä vaan. Ihan se lähtee siitä tarpeesta ja sitten osaajia on tällä hetkellä meillä rekisterissä jo runsaasti melkeinpä kaikilta elämän aloilta ja ne vaan hakee sitten, että jos löytyy joku semmoinen työ, niin etupäässä on ollut yksityisiä kotitöitä, jotka on sisällä ja ulkona ja sitten yrityspuolella on sitten erikoisosaamista löytyy sieltä sitten, että se lähtee siitä tarpeesta. Oikein paljon kiitoksia Esa tästä hyvin extemporee haastattelusta, mutta kiva saada infoa myöskin tätä kautta ihan toimitusjohtajan roolista. Kiitoksia. Mut nyt on Antero Nurro. Tules tänne lavalle. Eli Antsa. No se selviää kohta. Me eletään Antsa sellaisia aikoja, että tulevaisuus on aika niin kuin semmoinen, miten sanoisin, niin kuin hämärä ainakin, ellei vähän tuskaisen tuntunen. Ja siinä mielessä niin kuin me ollaan eletty nämä Suomen rakentamiset ajat, me ollaan ollut tämmöisiä rakentajia, niin tuli mieleen se, että olisi ehkä hyvä kertoa, että millä lailla ja minkälaista se nuoruus ja lapsuus oli aikoinaan. Ja me pikkusen tässä jutellaan Antsan kanssa siitä, että mistä sä oot syntynyt ja mistä päin sä oot kotosi. No mähän olen syntynyt tuolla Etelä-Suomessa Kempeleessä, eli 12 kilometriä Oulusta tänne etelään päin. Ja siellä sitten aloitin koulunkäynnin ja sain ensimmäiset selkäsaunat siellä. Minkälaista koulunkäynti oli silloin? Koulunkäynti oli semmoista, että hiihdettiin 5 kilometriä suksilla kouluun talvella ja no kesällä sitten mentiin metsäpolkuja myöten ja kuinkas mielellään se oli täällä koulupenkillä? No, kyllä kai minä aika lailla mielelläni siellä olin, kun siellähän ne oli kaikki kaveritkin. No niin, no mikä sua kiinnosti tässä, jos minä pidän mikkiä, niin mitkä oli semmoisia mukavia aineita ja miten tämä koulunkäynti sujui? No joskus tämä ruokatunti, niin se oli tosi hyvä. Ja sitten pesäpallo oli kansi kivaa. No niin, hyvä. Ja kauassa sitten olit siellä Kempeleellä ja mitä sitten tapahtui? Me muutettiin tänne 1956, se oli suurlakkovuosi, kun me muutettiin tänne ja asuttiin aluksi Launeella ja sitten ruvettiin rakentamaan tuonne Pirttiharjuun. Se jäi mieleen tuskin se unohtuukaan. 2 ensimmäistä vuotta minä sain puhetapani ja murteeni takia turpiin joka ainoalla välitunnilla. Et minä voin sanoa, että olen miltei toisen polven orpo ja koulukiusattu. No niin, ja näin komea mies sieltä tulee kuitenkin. No en mä siitä tiedä, mutta minkälaista oli se sitten kun ruvettiin rakentamaan taloa ja sä olit silloin 11 vuotta, kun sä olit vai mitä sä olit? No mä olin 11 vuotta. Joo. No meillä oli tontti. Isä oli luvannut tehdä meille oman kodin sinne. Me asuttiin vuokralla tuossa Jokitiellä Launeella ja hän sanoi, että hän muuraa meille talon sitten, kun hän saa rahaa kasaan sen verran, että saa tiilet ostettua ja tuolla lailla. Ja se oli 57 vuosi, kun muistaakseni palo tiilitehdas tuosta radanvarresta siitä Kempin tehtaan paikalta suunnilleen. Ja
Mä olin Tiilien kanssa jonkun verran ollut tekemisissä tuommoisesta polvenkorkuisesta. Ja minä menin sinne sitten, kun mä tiesin, kuka on se raunioiden omistaja, niin mä menin kysymään, että saanko minä valkata Tiiliä täältä vähän. Se katteli ja mittaili minua, kun mä olin semmoinen paatin naula, alta 50 kilonen, ja se kysyi, että mihin tarkoitukseen mä tarvin niitä, niin mä sanoin, että kun mun isä on muurari ja se on luvannut tehdä meille kodin, oman kodin, mutta ei puutu kuin tiilet. Että voisinko minä käydä tuolta valkkaamassa niitä tiiliä, niin se taas mittaili minua ja sanoi, että noin pieni poika saa sieltä tiiliä niin paljon kuin se jaksaa sieltä niitä toimittaa ja valkata. Että hän antaa vielä ne tiililetkan pohjat antaa, eikä maksa mitään. Ja jälkeenpäin hän sanoi, että hän ei koskaan uskonut, että minä saan aikaisiksi sen, mutta minä ne runkotiilet sieltä sitten vajaassa puolessa toista vuodessa, niin mä keräilin ne sieltä. Ja tällaista. Siitä se alkoi se kodin rakentaminen. Eli tässä on niin kuin esimerkkiä meille kaikille, mutta tämänkin päivän nuorille, että, että näistä elettiin ennen ja tehtiin yhdessä. Siis niitä tiiliä taisi olla sitten ainakin yli 1000 vai mitä? Kyllä niitä oli aika paljon. Minä en osannut niin paljon laskea, että mutta isä kävi välillä katsomassa, että kuinka paljon puuttui. Selvä. Siitä jatkettiin. Aina kun pääsin jälkiistunnosta, niin aina kuulen menin suoraan sinne tehtaan. No kuinka usein sä silloin pääsit? Kun sä aika paljon minä istuin siellä. No, siihen aikaan ei tunnettu tätä. Minä olin silloin rasavilli. Nyt sille on keksitty uusi hieno nimi. No. Nimi, ja minun pitäisi olla oikeastaan ylpeä, että mä oon semmoinen ollut. Mutta en mä osaa. Ai jaa. Mikä se nimi on? Kaikkihan. ADHD tava. ADHD, justi. No, no selvä, että nykyään tiedettäisiin, kuka sä oot ollut aikoinaan, eikö? Kyllä. No hyvä. Tästä me jatketaan juttuja hänen kanssaan toistekin. Ja kerro Santsa, mitä laulaminen sulle merkitsee? No se on merkinnyt mulle ihan pienestä saakka. Kempeleessä jo kirkkokuorossa lauloin. Ja mä en muista, kuinka monta sataa vuotta se kirkko täytti. Kun mä lauloin siinä kirkkokuorossa ja koulun kuorossa ja sitten Lahdessa tässä mieskuoron poikakuorossa. Kalevi Niemi oli silloin johtajana siinä. Sitten oli semmoinen Cantores Industriales kuoro, jonka perusti tämä lahtelainen tietokilpailun maestro, tämä Reijo Salminen. Hänen kanssaan laulettiin semmoisessa, se oli semmoinen elintarviketeollisuuden edustajien muodostama mieskuoro. Ja he Kaarinan kanssa tekivät sinne muun muassa tämän Tiernan pojat semmoiseen kaupalliseen muotoon. Niin kuin tienaripojat, juuri näin. Juuri se meni kuin häkä. Nyt olisi laulun paikka ja ootsä Pasi, meidän hanuristi on tuossa, ja ootteko te sopinut yhtään, minkälaista laulua tulisi, mikä sinulle tulisi mieleen? Toknurro, ei kun nocturno. Käykö se? No niin, selvä. Tuosta saat Toni ja toi. Saat elävä haitarin siihen vierelles. Niin. Suhteellisen elävä haitarin. Niin. Lauletaan. Siitä mistä on nuotit tehty, mutta periaatteessa meidän pitäisi saada sanat. Ruislinnun laulu korvissani. Tähkäpäiden päällä täysi kuu, kesäyön on onni omanani. Kaskisavun laaksot verhoutuu, en mä iloitse, en sure huokaa, mutta metsän tummuus mulle tuokaa.
kulto pilven, johon päivä hukkuu. Kääntyn kaaran tuulisen, niin nukkuu. Tupsut vanamon ja varjot veen, niistä sydämeni laulun teen. Sulle laulan, neiti kesäheinä, sydämeni suuri hiljaisuus. Tukkon toni soipissa veleinä, tammen lehvä seppel vehryt uus. En mä enää aja virvatulta, onpa eonnäni onnen kultaa. Pienen mun ympär elon piiri, aika seisoo, nukkuu tuuli viiri. Edessäni hämäräinen tie, tuntemattomahan tupaan vie. Anteeksi. Mutta kiitoksia upeasta esityksestä, Reijo ja Antsa, anteeksi. Tässä kohtaa Hopea TV tarjoaa asiaa pankkipalveluista ja pankkiasioista, ja niitäpä on meillä täällä kertomassa Oma Säästöpankista Lahdesta upeat naiset. Kiitos, että me saadaan olla täällä. Tämä on siis aivan huikea, positiivinen, lämmin tunnelma. Meidän tarkoitus oli tänään tosiaan tulla kertomaan teille ja Hopea TV:n katsojille Oma Säästöpankin tarinaa. Mun nimi on tosiaan Sonja Nurmi ja tässä mun vieressä on kollegani Margit Parkkinen. Ja meidän tarkoitus tälle yhteistyölle, mikä nyt on ihanasti avattu tänä vuonna, niin on siinä, että meille tosi paljon ihmiset tulee sanomaan, että kun pankista ei saa hyvää palvelua ja miksi te ette ole kertonut teidän pankista enemmän, koska tosi moni tuskailee oman pankkinsa kanssa nykypäivänä. Ja siksi me ollaan täällä tänään, että me saadaan kertoa teille, miten Oma Säästöpankki toimii. Oma Säästöpankkihan on siis Suomen suurin säästöpankki. Me ollaan valtakunnallinen, vakavarainen, kotimainen pankki. Toimitaan siis pelkästään täällä koto-Suomessa. Tällä hetkellä meillä on 37 konttoria ympäri Suomen ja meille tulee noin 10 konttoria lisää tuossa helmikuussa, kun Liedon säästöpankki tulee Oma Säästöpankin mukaan fuusion myötä. Mutta meidän tarina on tosi pitkä. Meillä on historia pankkibisneksestä 150 vuotta, mutta sellainen, mitä me ollaan tänään, niin me ollaan oltu pankkina vasta vähän aikaa. Kauppalehti on muun muassa tituleerannut meitä koko Pohjoismaiden kannattavimmin kasvamaksi pankiksi, ja me ollaankin kasvettu ihan valtavasti viime vuosina. Ja se, miksi Oma Säästöpankki kasvaa, niin on meidän palvelukonsepti. Eli meille tulee noin 1000 uutta asiakasta joka kuukausi. Ja se johtuu siitä, että me tosiaan palvellaan ihan ainutlaatuisella tavalla asiakkaita. Meidän historia juontaa Pohjanmaalle. Oma Säästöpankki on syntynyt, kun Töysän ja Kuortaneen säästöpankit yhdistyivät. Ja siellä on jo päätetty, että näistä asioista, tästä tavasta toimia, niin pidetään kiinni, vaikka tämä pankki kasvaisi. Ja sen jälkeen on paljon kasvettu. Tänä päivänä meillä on noin 160 000 asiakasta. Meillä on yli 300 työntekijää ja tosiaan kohta reilut 40 konttoria. Ja tase on noin 6 miljardia euroa. Eli ollaan suurin kaikista säästöpankeista Suomessa. Meillä on säästöpankkisäätiöt, ja niiden säätiöiden tarkoitus on jakamalla apurahoja ja avustuksia edesauttaa paikallista hyvinvointia ja talouskasvatusta ja taloustuntemusta. Eli kun pankki pärjää, niin säätiöt pystyy tukemaan paikallista toimintaa esimerkiksi kesätyöprojektein ja olemalla mukana erilaisessa taloustoiminnassa, ja niitä apurahoja ja avustuksia voi kuka tahansa hakea. Mutta tosiaan siitä, millainen me ollaan arjessa ja asiakkaiden näkökulmasta, niin Margit kertoo teille vähän lisää. Kiitos, Sonja, ja hei vaan kaikille munkin puolesta. Tosiaan työskentelen tuossa Lahden Aleksanterin konttorissa Oma Säästöpankissa, ja kun meille tulee asiakkaaksi, saa oman pankkihenkilön ja hänelle suoran puhelinnumeron, joten asiakas voi itse jatkossa päättää, miten pankissa asioi.
soittaako omalle pankkihenkilölleen, tuleeko käymään vai ottaako sitten yhteyttä sieltä kotisohvalta vaikka niiden sähköisten viestimien kautta. Ja kuten tuossa sanoin, että voi tulla käymään milloin vaan, niin meillä on ovet auki aina arkipäivisin silloin, kun pankki on auki. Ja mä uskon, että se on aika harvinaisuus tänä päivänä koko Suomessa. Ja tämä, vaikka me nyt puhutaankin täällä Lahden konttorin työntekijöinä, niin tämä koskee kaikkia Omasäästöpankin konttoreita Suomessa. Ja se myös, että meillä on ovet auki aina arkisin, tarkoittaa myös sitä, että meillä on nämä aika harvinaiset kassapalvelut myös asiakkaiden käytettävissä koko päivän. Eli ei tarvitse varata erikseen aikaa, ei tarvitse soittaa summeria siitä oven pielestä, vaan tosiaan ottaa kahvasta kiinni ja nykäisee ja huomaa, että kappas vaan, tämä ovihan on auki. Eli niitä omia päivittäisiä pankkipalveluitaan voi tulla hoitamaan siihen meidän kassapisteeseen aina arkisin silloin tosiaankin, kun konttori on auki. Ja ylipäätänsä pankin vaihto on tehty helpoksi. Valtakirjalla hoidetaan kaikki asiakkaan vanhan pankin palveluiden lopettamiset. Sitä ei tarvitse suotta jännittää, vaikka on ollut siellä nykyisessä pankissa jo monta kymmentä vuotta. Ja aika uskollisiahan me ollaan melkein äidinmaidon mukana. Mennään sinne pankkiin, missä ne vanhemmat on ollut. Mutta me autetaan kaikissa niissä vaihtotilanteissa. Me tehdään asiakkaalle e-laskut uudestaan tänne Omasäästöpankkiin. Ilmoitetaan kaikille, yleensäkin tietysti näille eläkkeenmaksajille, minnekä se uusi eläke sitten jatkossa tulee. Et oikeastaan aina ainut tehtävä on sen uuden pankkikortin tunnusluvun opetteluminen. Et siinä ollaan niin kuin apuna koko sen prosessin ajan. Sitä ei tarvitse suotta sitten arastella. Ja muutenkin kaikkien näiden sähköisten laitteiden käyttöönotossa, kuten verkkopankki, opetellaan ihan yhdessä, miten sinne kirjaudutaan. Ja sitten asiakkaan toiveen mukaan niin kaikki mobiilipankit ja vahvistasovellukset. Eli meillä tosiaankin asiakas voi itse päättää, kuinka asioi pankissa ja mitenkä niitä pankkiasioita hoitaa, koska se on monellekin tärkeää, että saa juuri itse hoitaa ne omat asiansa, eikä välttämättä ole riippuvainen sitten mahdollisesti. Tietysti onhan se ihana, että vaikka lapset auttaa tai joku tuttava, mutta itse loppuun asti päättää, että minä hoidan minun omat asiani. Eli mä toivotan teidät kaikki erittäin lämpimästi Omasäästöpankkiin. Tervetuloa, siellä teitä aina kohtaa ihminen. Kiitos. Kiitoksia oikein paljon hienosta informatiivisesta, aika, siis todella lämminhenkisestä esityksestä. Kiva oli kuulla, että just nimenomaan äidinmaidon mukanahan aika monta asiaa toteutuu omassa elämässä, niin niinhän se varmaan on, mutta sitten jos haluaa olla oman elämänsä herra tai rouva tai emäntä, niin silloinhan niitä kannattaa niitä omia päätöksiä myöskin tehdä. Aplodeja Reijo Salminen! Onpa ihana tavata sinua, Reijo. On nähty ennenkin, kyllä. Ravintolassakin. Ollaan ravintolassakin jo, oliko Lahdessa? Lahdessa taisi olla. Kyllä, pitää itsekin. Missä kaupungissa. Kyllä. Mitä sinulle, Reijo, kuuluu tänä päivänä? Mitäs tässä, ei tässä kummempaa. Että olen mieskuoruhuoneistossa ja olen siinäkin mukana, että olin aikoinaan poikakuorossa, niin kuin Pasikin laulaa. Tämä on pitkä tässä. Tässä on tuttu sali. Tämä oli ihan valtavan ihana äsken tämä esitys. Ujaimme laulettiin, mutta kuuluuko takarivi? Ääni kantaa edelleenkin. Hienoa. Sä oot suomalaisille tunnettu tietokilpailuvetäjä, ja tietenkin aina kun sinut näkee, niin heti niin kun tulee meitä, mitähän sinä seuraavaksi tenttaat. Mutta tänään kysyn muutama. Joo, kysytään yleisöltä joukko. Yleisöltä, ei sulta. Kiitoksia. Mutta muistista on ehdottomasti hyvä pitää huolta. Miten sinä hoidat omaa hyvinvointia ja sinun omaa muistia muuten? Muistin mä hoidan sillä tavalla, että mulla on sellainen koe, mitä mä oon tehnyt itselleni vuosikausia. Osaan USA pressat ulkoa. Edelleen. Kerroko teille Washington, Adams, Jefferson, Monroe, Madison. Sillä mä treenaan 46 pressaa, niin niissä on Trumpikin 45 mukana. Mutta sillä mä treenaan, ja sitten mä laskeskelen kyllä kanssa. Että mulla oli matikka aika hyvä. Hyvä, että se muisti sillä lailla pysyy ja muistelen vanhoja asioita.
Minkälaisia asioita Reijo Salmisen päivään kuuluu eläkeläisenä? No, aika paljon lenkki koko ajan, että mä käyn joka päivä ulkosalla ja katselen televisiota ja tapaan ihmisiä ja sellaista se on. Sosiaalista eläkeläisen elämää? No sitäkin joo, kyllä. Mä en oikein tiedä, mitä minä kysyisin, mutta haluaisitko sinä esittää tässä kohtaa kysymyksen, jonkun oikein näppärän tietovisa kysymykseen tänne? Vähän muutakin, voimme kysyä ensimmäisen. No kysypä ensimmäinen. Ensimmäinen on se, että kun tässä on vähän vanhempia ihmisiäkin mukana, niin hyvä ystäväni Siiri Rantanen täytti vuosia tuossa. Olimme Kaarinan kanssa esiintymässä hänen 90-vuotisjuhlassaan ja soittelin nyt Siirille. Hän on tuonne jalka vähän, ei tuosta jalkaa ole. Minkä ikäinen hän on? Lähellä oot. 98 on oikein. Pankki-ihminen tietää. 98. Loistavaa. Vielä toinen kysymys. Toinen ystäväni on, mulla on urheiluystäviä paljon. Veikko Kankkonen, eli olympiavoittaja 64 pienessä mäessä. Ja on kuuluisa siitä, että kun tuli sinne vastarinteeseen, niin hän pani piposan silmille. Sen tietää siis 100 000 urheilun ystävää. Näin. Soitin Kakkoselle tuossa olevan, hän on mun golfopettajani vuosikausia sitten. Ja soitin sitten hänen syntymäpäivänään, joka on loppia saattona. Ja Siiri oli taas joulukuussa. Soitin Veikolle onnittelut. Minkä ikäinen Veikko Kankkonen on? Lähellä oot. 84. Lähellä oot. 83 on oikein. Kyllä joo, kyllä. Kiva. Viki, hieno mies. Taputilla Vikille. Semmosta. Niin on lapsenlapsia. Mulla on meillä Kaarinan kanssa on 9 kappaletta. 9 lapsi. Epulla on 7 ja Krissellä on 2. No, mitenkäs työllistettyä te olette nyt isovanhempina sitten näiden lastenlasten parissa? Nyt vähemmän, koska Eppo asuu Korsikalla. Käy täällä tekemässä, nyt kävi tekemässä teatteria ja sitten tulee tekemään TV-sarjaa ja vuoron peräisiä. Ja meidän Kristiina on Heidi Kristiina. Heidi, hieno. Hänet kastettiin Hollolan kirkossa, asuttiin sijankaan Hollolassa ja 76 syntyi. Oikein hyvä vuosi. Joo, näköjään. Ja ne nimensä on Heidi Kristiina ja ajettiin sitten sinne Hollolaan, niin Kaarina päätti, että Kristiina on hyvä nimi, mutta Susanna piti olla Heidi Susanna. Ja se oli kummilla ongelmia lusikan kanssa, kun siellä luki Heidi Susanna. Ja hän on heidän Kristiina ja tunnetaan nimellä Kristi. Näinhän me kaikki tiedämme. Kiitoksia Reijo sinulle tästä vierailusta Hopea TV:llä ja varmasti tullaan tapaamaan vielä uudemmankin kerran. Tänään tulee muutama kysymys vielä. Mahtavaa, niitä odotellessa. Tulisiko Kaarina sitten tänne kanssa vielä jutusteltavaksi? Ihan silleen, niin kun nyt Reijo niin ihanasti avasi teidän elämää, niin ihan muutama kysymys. Kaarina Turunen. Tervehdys Kaarina. Mitä sinulle tänään kuuluu? No ihan hyvää. Meidän ehtiä tänne, mä nukun aina niin pitkään aamuisin. Mä ajattelin, että mitä yöhän vielä on. Ja kello oli jo melkein yli 9, mutta ei, munhan pitää olla puolen tunnin päästä jossain täällä. Et nukun pitkään silloin, kun nämä yöunet. Se on niin kuin se, mikä tuntuu siltä, että mä oon ennen pystynyt nukkumaan niin kuin oikein hyvin, mutta nyt kun mä tulen tälleen 80, niin ne unet onkin sellaisia, että sä nukut 3 tuntia, 4 tuntia heräät, 3 tuntia, 4 tuntia heräät. Että semmoinen nukkuminen on niin kuin häiriintynyt tämän vanhuuden myötä. Mutta ootko löytänyt jotakin väylää siihen, että milloin saat vaikka sikeämmät tai pidemmät yöunet? Vaikuttaako vaikka illalla rauhoittuminen, rentoutuminen tai vaikka liikunta? No, liikunta, minä en teekään muuta kuin liikun. Käyn treenaamassa päivät, mutta se on vaan, että ehkä sitä vähemmän tarvitsee sitä unta, kun tulee vanhaksi, niin sanotusti vanhaksi. 80 voi sanoa jo, että olen vanha kai.
niin ei tarvi niin paljon unta jostain kumman syystä. Mutta niin kuin veli-Matti Freeman tässä aikaisemmin sanoi, että miten olet vanha, että vaikka ikä tulee meille kaikille ihan samanlaisella ajanjuoksulla lisää koko ajan, niin millä lailla sinä, Kaarina, koet olevasi vanha? Tai no, en tiedä, voiko sinusta nyt sanoa vanha. Silmät säihkyy ihan nuorta iloa. Se on just se, että kun ei tunne itseään vanhaksi. Että kun mä teen kaiken niin kuin ennenkin, pystyn juoksemaan ja kävelemään ja tekemään aktiivisesti ja unelmoimaan ja rakastumaan ja kaikkea tämmöistä. Että ei niin kuin, musta tuntuu, että eihän ihminen niin kuin näin sisäisesti muutu miksikään. Että hyvin äkkiä mä pystyn palaamaan mihin ikään tahansa tai käyttäytymään niin kuin melkein minkä ikäinen tahansa, kiukuttelemaan niin kuin pienet lapset tai innostumaan niin kuin joku 16-vuotias tai rakastumaan niin kuin joku 18-vuotias. Että ei täältä sisältä muutu mihinkään, mutta sitten vaan me ollaan niin kuin kone, että sitten alkaa niin kuin sitä alkaa vaan niin kuin minun vanha ompelukone. Se lakkasi nyt toimimasta. Että se vaan niin kuin pikkuhiljaa kuluu, niin kai mekin niin kuin kulutaan. Mutta ihana kuulla, että nimenomaan on valoisia, ihania ajatuksia ja asioita sun elämässä, iloa ja rakkautta ja ennen kaikkea tunteita. Joo, no en, miten se muuten voi elää? Sitä voi, niitä pitää yllä niitä tuntemuksia ja ihmissuhteita tietenkin, ystävät on tärkeitä. Valitettavasti vaan minun parhaita ystäviä on alkanut poistua niin kuin häkellyttävää vauhtia, että itsellekin tulee semmoinen olo, että mihin te olette mennyt? Mä haluan tulla perässä. Miksi te jätitte mut tähän pysäkille seisomaan? Teidän juna lähti. Mäkin haluan mukaan. Se on ainut. Että ystävät lähtee. Mutta ei voi mitään. Semmoista se on. Kaipaan mun muutamia parhaita. Ja niitä on lähtenyt, niin kuin, en ymmärrä, että nytkin parit hautajaiset, tai niin kuin ihan näin just, että mitä, mihin se lähti? Sehän oli tossa, nyt se on pois. Ja mua nuorempia, se mä niin kuin jotenkin, että mä käyn kirkossa, mä laulan nimittäin kirkkokuorossa, lähden kirkkokuorossa. Niin sitten kun luetaan näitä kuolleita, siinä, niin aina on joku tuttu. Joku hyvä ystävä tai semmoinen, että hyvänen aika, eikö häntäkään täällä ole? Mihin se meni? Apua, mä haluan sen mukaan. Mä tuun perässä. Sitten kun mä näen unta jostain mun niin kuin, tämmöisen ennenunen, kun mä tiedän, että nyt hän on kohta lähdössä, niin se tulee niin, että niin kuin mun äitini esimerkiksi, kun eli vielä, ja mä olin menossa niin kuin bussiin hänen kanssaan siinä unessa, ja hän nousi siihen bussiin, minä menin perässä, se sanoi, että et sä voi tulla tähän, että ei sun tarvitse vielä tulla, että mene sinä vaan takaisin teatteriin, että et sä vielä pääset tähän kyytiin, että minä lähden vaan nyt. Ja mä jäin seisomaan siihen sitten, ja näin kun se bussi lähti, äiti nauroi siellä takapenkillä iloisesti, oli menossa Marjaan jotenkin ihmisten kanssa. Ja se jotta, että mä en päässyt mukaan. Ja mä ajattelin, että miksei. Ja sitten unessa tuli yhtäkkiä se pimeys sen jälkeen, kun se auto lähti, ja oli ollut auringonpaiste siihen saakka. Ja mä jäin seisomaan siihen, että mikä tämä pimeys tuli, että täys pimeys. Että mä en jaksa, niin kuin, mä en näin, mennä takaisin niin kuin kotiin. Ja kävelen pitkään siinä pimeydessä, että niin kuin silloinkin näin selvästi mulle ilmoitettiin äidin lähtö, että en pääse mukaan. Jotenkin mä oon niin herkkä näkemään näitä ennen unia. Mä hirvittää se, kun mä näen ystävienikin lähdöt melkein tällä lailla, että ne tulee ilmoittamaan, milloin ne lähtee. Tuo ruusun mulle tai on nuoria ja kauniita. Ja sitten aina nämä kuolleet, kun mä näen ne, niin kuin sitten, niin ne on nuoria ja kauniita. Ne on saanut nuoruutensa takaisin. Että sitä odotellessa. Kiitoksia, Kaarina Turunen. Jos Kaarina sanoi, että hän on herkkä, niin kyllä sitten varmasti aika monta muutakin täältä paikan päältä sitten löytyy. Mutta täytyy vähän kuivata kyyneleitä, ottakaa vähän. Mutta onneksi meillä on niin hyvä kameratekniikka täällä ja teknikot, että te voitte pyyhkäistä vaikka niitä kyyneleitä sitten tuolta nauhalta tai antaa niiden olla. Sehän on ihan aitoa oikeaa elämää. No mutta kiitoksia. Kiitoksia, kun olette täällä.
Anu, tule vaan. Tervehdys Anu, Anu Varjonen, ravitsemusterapeutti. Tervehdys. Kaikille tervehdys. Nyt vaikuttaa siltä, että ryhti ainakin joillakin kohenee heti ja alkaa tuntemaan omia pikkumakkaroitaan tuolla kyljessä ja mahan puolella. Mä tuun teitä tapaamaan tässä oikeastaan koko kevään ajan. Aina semmoisella lyhyesti jostakin ravitsemusaiheesta. Ja mä ajattelin, että me nyt tänään aloitetaan ihan sieltä perusasiasta. Eli mikä sitä meidän hyvinvointia ja terveyttä ja toimintakykyä siellä nyt sitten tukee, mikä meidän olisi hyvä muistaa, niin sen meidän jaksamisen ja hyvinvoinnin kannalta on se aterioiden rytmittäminen siellä päivässä äärimmäisen tärkeää. Jos me ajatellaan, että meidän pitäisi saada se meidän veren sokeri vaihtelemaan sillä lailla kauniin tasaisesti siellä kun pieni aallokko päivän mittaan, niin se vaatii sen, että meillä on siellä tasaisin välein niitä hyviä aterioita päivän aikana. Jos me hörppästään vaan kiireessä jossakin kohtaa pelkkä kahvi, niin silloin se menee helposti sinne vähän matalammalle se verensokeri ja meidän vireystila ei ole välttämättä ollenkaan paras mahdollinen. Toki se kahvin kofeiini sieltä vähän virkistää hetkeksi aikaa, mutta ei anna sitten ihan tarpeeksi pitkälle. Eli jotakin sitten sen kahvin kaveriksi myöskin siihen syömiseen. Se, että mikä on hyvä ateriarytmi, niin siihen mä sanoisin ohjeeksi, että miettikää sitä omaa hereilläoloaikaanne ja sinne rytmittäkää tasaisesti niitä aterioita. Semmoisena ohjenuorana voisi pitää, että 3-5 tunnin välein olisi hyvä syödä. Mutta se tärkeää on, että te kuuntelette sitä itseänne ja pyritte kuuntelemaan niitä teidän nälkä- ja kylläisyyssignaaleja sieltä, mitä se elimistö teille yrittää kertoa, että milloin olisi hyvä syödä, milloin olen sitten syönyt riittävästi. Se oppikirjan mallihan on se 5 kertaa päivässä niitä aterioita ja se on kovin monelle hyvä ja sopiva. Eli se aamupala, sitten se lounasateria, iltapäivän välipala, päivällinen ja vielä pieni iltapala ennen nukkumaanmenoa, että saadaan se unen päästä kiinni ja saadaan nukuttua rauhallisesti siellä, ettei ainakaan yöllä herätä siihen nälkään. Ja sitten jos me mietitään, että niin, no vielä sen voisi sanoa siitä, että tämä 5 kertaa päivässä, vaikka se on suurimmalle osalle hyvä ja sopiva, niin se ei ole tokikaan ainoa oikea. 4:lläkin aterialla pärjää, mutta sitä niukemmassa sitten jo rupeaa mietityttämään, että tuleeko sieltä, ennätänkö saamaan kaikkia ravintoaineita. Ja sitten jollekin se 5 kertaa ei riitä, vaan tarvitaan enemmän niitä ateriakertoja. Mutta sinne omaan hereilläoloaikaan tasaisesti jakaen. Sitten jos ajatellaan, että minkälaisia ne ateriat siellä olisi, niin meillähän on vuosikausia, vuosikymmeniä jo opetettu ja ohjeistettu, että se lautasmalli, se alkaa jo vähän kyllästyttämäänkin, että aina siitä lautasmallista puhutaan. Mutta nyt on kiva, ikääntyvän ihmisen kohdalla lautasmalli on uudistunut. Nyt te olette siellä urheilijoiden kanssa samassa kategoriassa, eli lautasmalli onkin sellainen, että se lautanen jaetaan kolmanneksiin. Eli sinne 1/3 laitetaan niitä kasviksia, on ne sitten kypsennettyjä tai raakoja tai sekä että siellä lautasella. 1/3 on sitten sitä niin sanottua varsinaista pääruokaa, eli sitä kanaa, broileria, lihaa, kalaa, kananmunaa tai niitä erilaisia kasvikunnan proteiinilähteitä, eli palkokasveja esimerkiksi.
Ja sitten se on se 1/3 sitä niin sanottua hiilihydraatti, eli sitä energialisäkettä, eli perunaa tai jonkinlaista viljalisäkettä, riisiä, makaronia, ohraa, kauraa, mitä kukakin siellä sitten tykkää syödä. Lautasmallinhan täydentää sit aina se ruokajuoma, joka olisi hyvä, että se olisi jotakin proteiinia sisältävää, eli se maitotaikka, piimä taikka sitten joku täydennetty kasvijuoma olisi niitä hyviä vaihtoehtoja. Sitten ei kannata unohtaa öljypohjasta salaattikastiketta sinne salaatin päälle mauksi ja antamaan niitä hyviä rasvahappoja. Sitten se täysjyvä leipä siihen rasva päälle. Ja kenties sitten vielä joku jälkiruoka, jos vielä jaksaa, niin jotakin hedelmä taikka marja jälkiruokaa. Ja tällä systeemillä me voidaan koota kaikki ateriat. Ne ei ole pelkästään ne pääateriat, lounas ja päivällinen, vaan me voidaan miettiä siellä aamupalalla, iltapalalla, välipalalla myöskin, että 1/3 kasviksia, 1/3 jotakin proteiini, valkuaislähdettä ja sitten jotakin viljaa se 1/3. Suurimmalle osalle sopii se aamupäiväpainotteinen ja sitten keventäen sinne. Vähän palata tarkemminkin näihin aterioiden koostamiseen, mutta mä ajattelin, että tänään tällä lailla vähän niin kuin aloituksena suurin piirtein sinne päin. Ja nyt mä antaisin teille kaikille kotitehtävän, että näiden seuraavien viikkojen aikana niin tutkailkaapa vähän sitä omaa ateriarytmiänne siellä, että miten monta ateriaa teille tulee ja minkälaisia välejä teillä siellä niissä aterioissa on. Ja sitten voitte vähän miettiä myöskin sitä, että onko ne miten lähellä sitä lautasmallin 1/3 ajatusta. Ja nyt mä toivotan teille oikein ihanaa päivän jatkoa ja hyvää ruokahalua. Jatkamme päivää ja vuotta. Tosiaan Hopea TV:hän tullaan seuraavan kerran tekemään tässä tammikuun aikana, eli 2 Hopea TV:tä saadaan täällä yhdessä viettää ja päästään myöskin nauttimaan juuri tästä ihanasta yhdessäolosta ja hienoista informatiivisista asioista. Veli-Matti Freeman haluaa tehdä tiedotuksen. Joo, tuli tuossa puheeksi, kun tultiin tänne näistä matkoista, eli Eläkeliiton Lahden yhdistyksen matkoista, niin meillähän nyt on tulossa niitä, me ollaan tehty töitä sen eteen ja tullaan niistä kertoa tässä kevään mittaan. Mutta meillä on nyt pari isoa sellaista juttua menossa, on tämä ja Hopea TV:n lanseeraus ja systeemit, niitä kun saadaan alkuun. Ja sitten meillä on 23.4. meillä on konsertti Lahdessa. Ja siellä on Heidi Pakarinen esiintymässä ja sitten Liikasen Eki, ja se liittyy myös Ekin 80-vuotisjuhliin, Eki täyttää 80, ja Vakkoreki Liikanen niin siellä, ja meillä on Retsi on siellä ja toivomme Kaarinaa myös sinne paikalle, eli meillä on siellä oikein mukavaa ohjelmaa Lahden konserttitalossa, tosiaan 23.4. on tämä konsertti ja se työllistää meitä nyt tässä aika paljon, ja kun ne saadaan niin kuin kasaan ja päästään niistä ohi, niin sitten keskitytään näihin matkoihin. Mutta ollaan puhuttu ihan Eestin reissuista ja ollaan puhuttu ihan kotimaan matkoista. Ja villiimpänä heittona on tässä sellainen, että lähdetään tuonne Karibian risteilylle. Ja kun mä ensimmäisen kerran tämän heitin pöydälle, niin yksi ihminen ilmoitti heti, että mä lähden mukaan. Se seisoo tässä vieressä. Eli yksi varma lähtijä meidän lisäksi, niin tarvitaan nyt jokunen muutama lisää, mutta me ollaan ainakin lähdössä. Ja mulla on hyvä mennä, mulla on kokemusta, mä oon ollut siellä. Mä oon ollut soittamassa Karibian risteilyllä, Miami-Bahama risteilyllä. Ja sieltä tunnen risteilykeskuksen ihmisiä paljon ja olen ollut heidän kanssa yhteistyössä, niin me lähdetään sinne, eli meillä on tässä niin kuin 2 valmista lähtiä, ja mä luulen, että ennen kuin tämä tilaisuus on loppu, niin meillä on varmaan tuolta oma säästöpankistakin pari ihmistä lähdössä, niin me saadaan varmaan sinnekin, mutta noiden matkojen kanssa on aina semmoinen tilanne, että jos ajatellaan, että lähdetään Karibian risteilylle ensi viikolla tai ensi kuussa, niin se on aika mahdotonta. Mutta kun laitetaan riittävän pitkään, eli tehdään se tavoite siihen valkoiselle paperille, mistä puhun, kirjoitetaan sinne Karibian risteilylle.
ja laitetaan tavoitteeksi, että mennään sinne vuoden tai puolentoista vuoden päästä, niin nyt meillä on aikaa sitten tehdä asioita sen eteen. Se maksaa, se ei ole ihan yhtä helppo, ihan yhtä halpa kuin Eestin ostosristeily tuossa Eestin laivalla. Mutta kun me tiedetään se puolitoista vuotta etukäteen, niin me pystytään jopa asennoitumaan siihen niin, että mitä me jätetään hankkimatta, jotta me laitetaan sekin raha siihen risteilyyn. Koska se on semmoinen, että jokaisen ihmisen kerran elämässä pitää käydä siellä. Niin siinä mielessä, niin lähdetään porukalla sinne. Ja, eli kaikkia tältä väliltä meillä on siihen matkapuolelle tulossa ja niitä suunnitellaan. Mutta kerrotaan niistä sitten pikkuhiljaa, kun saadaan. Tämä kesä nyt on vähän vielä, sinne saadaan jotain, mutta syksystä eteenpäin sitten oikein enemmältikin. Eli tämmöinen tiedotus. Ihanan lämmin tiedotus. Kiitoksia, veli Matti, ja kiitoksia myöskin kaikki muut vierailijat tänään täällä Hopea TV:llä. Tässä olisi enää paria laulua vaille tämä meidän ensimmäinen Hopea TV ja Lahden Eläkeliiton immeisten yhteinen kokoontuminen vaille. Ja musiikkia tarjoilee veli Matti Freeman, ja minäkin nyt saan vähän laulaa. Se nyt on ollut päätyöni. Tänä vuonna tulee itse asiassa 10 vuotta tangokuningattaruutta, niin on siinä saanut jonkun laulu jo laulaa näihinkin vuosiin. Mutta pitkä matka on vielä siihen, mitä veli Matti on tehnyt. Mutta näinhän se menee, että ikinä ei pidä verrata omia tekemisiään toisten tekemisiin, vaan tehdä juuri sitä omaa elämää ja omia jälkiä ja omia muisti- ja rakkausjälkiä elämää. Mistä tunnet sä, ystävän? Onko oikea sulle hän? Anna meren se selvittää, kuka vieresi jää. Ja kun silloin kun myrsky soi, vai sun kumppanis vaikeroi, veden lähimpään rantaan vie. Pois mikä lie. Mistä tunnet sä, ystävän? Onko oikea sulle hän? Anna tunturin selvittää, kuka vieresi jää. Tämän takia juuri Jukka minulla oli sanat. Lauletaan porukalla. La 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 la. Sinne kertosekeeseen. Kun on kaukana kaikki muut, ja kun päättyvät pitkospuut, kuka rinnallas ruikuttaa, takaisin mennä saa. Mistä tunnet sä, ystävän? Onko oikea sulle hän? Ajat ankeimmat selvittää, kuka vieresi jää. Kun on sinulla vaikeaa ja kun tarvitset auttajaa, silloin ystävyys punnitaan, menee muut menojaan. Siitä tunnet sä, ystävän, kun on vierelläs vielä hän. Turhat tuttavat luota sois hävinneet pian pois. Hyvä, hyvä.
Minua niin vallan huvittaa, kun tuossa jokunen vuosi sitten Lahden osaston muistiliitto kysyi minua kummikseen. Ja minä sanoinkin jo heti etukäteen, että niin paljon lauluja osaan ja paljon laulujen sanoja, mutta aina live-tilanne on semmoinen, kun kohtaa vaikka hymyilevät katseet tai joku oikein porautuu tuonne omaan sieluun, niin silloin saattaa jopa ne tutut sanatkin unohtua. Ja näin sitten tänäänkin kävi. Mutta ystäviä ollaan kai vieläkin. Niin pieni ihmissydän on, niin avara ja pohjaton. Se kätkee suuret unelmat ja vihan lämmen maailmat. Riemujen rikkaus ja surujen summa, onnekas rakkaus ja tuskakin tumma. Syömmehen pienehen mahtua voi, onnea iloa oi. Aatosta jaloa ja alhaista mieltä, tunteiden paloa ja kylmyyttä sieltä. Syömmestä pienestä löytyä voi, kaiken min kohtalo toi. Sydän on niin avara ja pohjaton, se kätkee suuret unelmat ja vihan lämmen maailmat. Riemujen rikkaus ja surujen summa, onnekas rakkaus ja tuskakin tumma. Syömmehen pieneen mahtua voi, onnea iloa oi. Aatosta jaloa ja alaista mieltä, tunteiden palo ja kylmyyttä sieltä. Syömmestä pienestä löytyä voi, kaiken min kohtalo toi. Heidi Bakarinen. Näin on ensimmäinen Hopea TV vuoden 2023 osalta saatu viettää yhdessä. Nyt ollaan enää kahveja vaille tätä ihanaa yhteistä tapahtumaa.